Tervehdys kaikille ja tervetuloa Tallinnan lenkille mukaan. Olisi tarkoitus mennä tuosta keskustasta tonne Paljassaareen päin ja se on semmonen joku 4 kilsaa tää väli ja tällä kertaa keventääkseni tätä matkaa tuli sporalla eli raitiovaunulla tähän Sitsin Rimi-markettiin, mikä on kutakuinkin tuolla kohin. Ja siitä sitten lähdetään kävelemään. Tää alkupää tässä, niin täällä on vähän tämmöstä karumpaa teollisuusaluetta, että ei kannata säikähtää, kyllä se siitä vielä iloksi muuttuu. Tietysti kun ollaan Lahden tällä puolella, niin toivotetaan kaikki virolaisetkin katselijat kanavan pariin, eli tere tulemasta. No niin, hilipastiin 2,7 kilometriä eteenpäin asfaltoitua pyörätietä ja tultiin tähän liikenneympyrään ja tänne asti olisi kyllä niin kuin bussillakin päässyt. Että ainakin näyttää muutama pysäkki ja 159 taisi tulla tuossa vastaan, mikä on tuolta rautatieasemalta lähtöisin, että siitä ainakin pääsee tänne bussillakin. Nyt mennään sitten enempi ranta-alueelle tästä eteenpäin. Ja katsotaan mitä täältä löytyy. Nice man. Näyttää olevan kalastajien suosima tämmönen laiturin pätkä tässä. Että siinä joku veti jo catch a fishillä heti Nissimon saalista ja muut täällä vaan nyki ja oottelee. Ja siellä on Tallinkin lautakin just lähtee. Onko Megastarsi taitaa olla mikä lähtee. Siellä viedään krapulaisia kotiin. Semmonen paikka. Hiekkarannalla vähän rauhallisempaa ja auringonottajia tähän aikaan. Pikakari rannalla. Nyt lähdetään sitten, käännytään tästä tonne oikealle ja lähdetään katsoa mitä sieltä löytyy. Katsotaan miten tätä pääsee kiertämään täältä ja meneekö täältä jotain polkuja ja ainakin tuolla toisella puolella sitten tuolta niemeä, niin siellä päästään rannassa menee ja siellä on polkuja, niin katsotaan mitä löytyy. Mielenkiintoista. Mutta hyvät on maisemat, vaikka ei nyt ihan paistakaan. Mutta joo, polkuja löytyi. Katsotaan mihin nämä vie. Tää on siisti reitti. Hiekkapohjasta täällä on. Hiekkarantaa aika pitkästi ja syvästi ja leveästikin.
Jaha, mihin sitä nyt tullaan? Täällähän on oikein tehtyäkin paanoa. Perhana vielä. Ja lisää hiekkarantaa. Tuommoiset riippukeinokki vielä. Siisti. Ja tässä vaiheessa kun tänne tultiin jo 4 kilometriä täynnä. Kyllä täällä kelpaisi juostakin. Ai että. Mahtavaa. Onhan siinä Lontooksikin toisella puolella. Please take your trash always with you. Näin sen pitäisi olla. Ja ensi kerran kun tuutte puolisonne tai kaverinne tai jonkun veljen, sisko, tyttären kanssa tänne käymään, niin voitte yllättää hänet ja sanoa, että ei me lähetäkään sinne Satuvumaahan niin laulaa karaoke. Me lähdetään Willerunin jalanjäljellä Paljassaareen lenkille. Kyllä täällä kelpaa mennä. Nyt löytyy vähän karttaa täältä, eli mehän ollaan about jossain täällä. Olisikohan tuo nyt sitten, jos ei tornia näy, niin tuo infotaulu tällä hetkellä. Sitten kätevä olisi, jos lukisi, että olet tässä. En ihan varma, mutta täältä käytiin kattoon toi laituri ja sitten lähdettiin täältä menee. Ja tää kyllä meni täältä läpi. Jos ei me tultu sitten tähän takaisin. Ei me voitu tulla, kun me mennään nyt tänne. Sitten me käydään tuolla päässä. Ja ei lähdetä tuota punaista reittiä jatkamaan, vaan niin tullaan takaisin ja sitten me kierretään tämä Suur-Paljassaare myös täältä sitten vielä ympäri. Tää on Väike-Paljassaare. Elikkä siinä on vissiin ollut historiassa 2 eri saarta sitten. Nekin on yhdistynyt ja sitten tää on vielä Niemeen yhdistynyt. Tai siis mantereeseen. Mut joo, mennään tänne eteenpäin. Tuolla on jonkun sortin lintutorni ilmeisesti. Täältä löytyy vähän erikoisempikin rakennelma nyt kesken lenkin, niin mennään katsomaan mitä täältä löytyy. Ei jollakin ollut tussit mukana, kun täällä on käynyt. Olisi 1 kamari tässäkin. Jaha, tää oli tämä. No tuo nyt pisti silmään tuossa. Joo. Riikoinen paikka. Täältä voi vähän pongailla sitä lintuja. Täällä on tämmöistä.
Se oli semmonen paikka se. Nyt lähestytään uhkaavasti saaren kärkeä. Tämmöiset näkymät täällä kärjessä. Eikä edes tuoksahattu. Sellainen pieni ominaishaju kyllä yleensä on tuossa meressä. En tiedä mikä on orastava paskahaju. Se ei pitäisi ainakaan minusta tulla, mutta siinä jonkun sortin tutkaaseen perää tuossa. Tietää sitten, että liikkuuko ketään vääriä henkilöitä täällä. Joo, semmonen paikka. Terve. Pikkusen kun meni tänne puskaan ja sivummalle, niin tulin kattoo miten avautuu näkymään, niin täältähän löytyi joutseniakin. Ja sitten siellä taustalla joku päästelee jollain vesiskootterilla. Ja siellä on 4. Mikähän sortin vehkeitä? Nuo muuten menee jo jonkun verran lujaa tuolla. Ainakin tuo kärki karkaa. Vähän kylääkin näkyy tuolla. Semmosta. Lähdetäänpä takas tonne puskaan. Oli vähän piikkisiä puskia nuo. Taitaa olla ruusun marjoja nuo, jotka tuossa on jäljellä. Ei niinkään kyllä oo enää satoaika mennyt vähän jo niin ohi, mutta pensaita aika paljon tässä rannassa kyllä. Teoriaperiaatteessa nuohan olisi ihan syötäviä. Tuo on jo sen verran kulahtaneita. On isot määrät. Tuosta voisi ehkä vielä tuolla keskellä olisi muutama iso terveen näköinen, mutta ne on tuolla. Tuossa menee paikat vähän kipeäksi, jos tuonne menee. Mutta joo, sen verran vatta vielä vekkulilla tuosta viikon vatsataudista, että en viitti ruveta kokeilemaan noita. Jos ne on jo oikein käyneitä, niin sehän tulee pian päihin täällä. Ja taas saa mennä kuirulle huomenna. Tois 6 kilometriä täynnä ja palasin just takas tähän lintutornille. Harvoin näkee kyllä tuon näköisiä lintutorneja. Nyt on 6,6 kilometriä täynnä ja tässä tulee taas tommonen yksi vähän matalampi lintutorni. Sanotaanko vähän perinteisemmän näköinen kuin se edeltävä. Ja nyt käännytään tänne oikealle. Lähdetään katselemaan tätä Suur-Paljassaaren puolta. Näköjään pitkällä suoralla aloitella.
Siinä on jo heinäkin niin korkeeta, että pitempääkö meikäläinen. Ne reilusti niin jo Markkasen lukee. Tuossa oli semmonen kilometrin suora ja sitten lähdin tätä aidan vierustaa seuraamaan. Nyt tää tekee täällä kärjessä tämmösen loopin sitten. Puolesta oltiin vastarannalla äsken. Siinä on jäänyt joltain saapas ja lasit. Tämän näköistä täällä. Siinä on niinku etupuolella on pienempiä tolppia ja sitten isommat takana. Että varmaan siinä jonkunlainen rajavyöhyke aitaa ollut, että pääsy kielletyt. Siellä oli omenoitakin puussa. Tuossa olisi pihiläjänmarjoja. Oli se oikein reilusti. Tuolla syvemmällä sitten vielä, kun tuossa on edessä tosiaan ne pari tolppaa, niin tuossahan on vielä sitten tolppia tuollakin puolella, että se on varmaan joku kärrytie ollut välissä ja just joku vyöhykä ja piikkilankaajat sitten tossa. Kyllähän tää on jotain etuvartiota tämmönen saari täytyy olla. Mutta nyt täällä saa mennä vieraan maankin passilla. Tuossahan itse asiassa onkin vähän piikkilankaa vielä jäljellä yhdessä aidassa tai tolpassa. No niin, nyt on hilpastu semmonen 8,8 kilometriä ja aletaan tulla tänne Suurpaljassaaren kärkipäähän ja täältä haukeaa näkymään. Siellä on jopa tommonen orastava kirkkaus tuolla horisontissa havaittavissa. Ja ei muuta kuin eteenpäin.
No niin, se aurinkokin pilkahti sieltä pilviharsujen välistä ja saatiin tälle reissulle vähän paistetta. Muutenhan keli on siis tosi hyvä, täällä merenrannallakaan ei tuule ja olisiko semmonen plus 12, ainakin 10-11 on niin lämmintä, niin kyllähän tässä kelpaa ulkoilla. Jalkaa 10 kilometriä ole täynnä ja täältähän on vielä kivasti matkaa sinne Rimi, vai mikä se oli se marketti meillä siellä, mihin me päädymme sitten loppueväille. Ja siitä otetaan sitten taas poraa ja mennään sinne Viru-keskukseen. Löytyi kavereita sitten enemmänkin. Jaha, rupeaa akkukin vetelee jo vähän viimeisiä. Tuolla nyt näkyy tommonen pieni nyppylä vielä ja miten se erottuu, mutta sen yli ja sinne taakse ja siitä olisiko sitten vielä joku kilometrin verran, että kyllä tästä vielä muutama kilometri tulee. Jatketaan matkaa. Reilu 12 kilometriä täynnä ja alkaa jo kyllä vähän tuntuu ja tossa tulee nyt toi loppuvastus. Saatiin yksi mäkikin tälle reitille. Vaks pois ei jaksa enää. Teki janu. Ja ne, jotka ei ymmärtänyt edellistä, niin se oli paikallisella kielellä, että paksu poika ei jaksa enää ja alkaa janottaa. Ainakin suurin piirtein sinne päin. Mutta nyt sitten otetaan muutama nousumetri, mitä meille on tälle päivää tarjolla. Ennen kuin päästään vanhaan kaupunkiin könyämään rappusia ylös alas. En tiedä, mutta veikkaisin, että olisikohan paikallinen jätemäki. Saattaa olla tässä semmosessa kulmassa tätä kaupunkia, että olisikohan tänne dumpattu jotakin. Tuskin tässä vanhassa Merenlahdessa on ennen ollut tämmöstä nyppylää. Tuossa on vissiin joku jäteveden pumppaamo, kun näytti vähän siltä ja kuulosti, että ja muutenkin aika paljon teollisuutta tässä ympäri. No, kyllähän me tähän pieni orastava hiki saa ja alaselkään tästäkin. Kyllähän meillä rupeaa olemaan tuo aikakin jo silleen, että 2,5 tuntia tultu, että saan nyt menty vähän silleen nauttia. Nyt nostaa 125 syke. Ai jaa, tekee hyvää. Pakarasa asti tuntuu. Nythän sitä rupeaa näkymäänkin. Ruska, tuska ja paska ainakin näkyy. Keskilinnakin näkyy tuolla. Ei ole kaukana. Jos joku tekee tämän lenkin toisinpäin, niin ei kannata ihmetellä, että mistä tää lähtee. Tää lähtee tämmöisestä paikasta. Eli jos tuutte tuolta, niin
että siinä on lähtöpiste. Ei tietysti ihan näytä siltä, että tämä on niin se luontopolun lähtöreitti ja sitten ollaankin kylän puolella, mutta mäpä hilipasen tuonne Rimille vielä. Tästä nyt on jokunen matka, niin katsotaan sitten paljon tästä tulee yhteensä. No niin, nyt on lenkki päätöksessään ja ollaan tässä Rimi-marketin takapihalla ja tossa on Spora-asemakin vieressä. Ja tässä onkin tämmöstä jännää puistikkoa tää, mistä toi lähtee sitten toi raitio vaan eteenpäin, mutta katsotaan vähän tosta faktaa, minkälaista lenkkiä meille tuli. Se oli 2 tuntia 50 minuuttia, 13,8 kilsaa ja keskisyke oli tuolla suht matala 96 energia 1479 ja keskivauhti 12,21 aika verkkasta. Mites meidän nousu, saatiinko me sitä? 4,7. Se on sitten 4,5 tai 50. Mutta aika flättihän tuo on, että jos tykkää tommosesta ja olihan siinä nyt vähän maisemaa ja suht helppoa ja yllättävän kuivakin se oli. Mä vähän varauduin, että siellä voisi olla pikkusen märkää välillä, mutta eihän siellä ollut. Nimpukset jalassa kyllä meni, niin kuin tuossa on asfalttiosuustakin jonkun verran, mutta eihän tuo mikään virallinen reitti ole, että sitähän voi varioida jos haluaa ja tästähän voi hilipasta sitten tosiaan vaikka vanhaan kaupunkiin vielä, jos hotelli on vaikka siellä päin, niin se on 4 kilsaa suunta, mutta me mennään nyt Sporalla toi loppuun. Tää nyt riittää tälle päivää, kun kuitenkin menee vielä tonne vanhaan kaupunkiin sitten käveleskelemään. Mutta tämä oli tässä. Minä kiitän ajastanne ja heittäkää peukkuu ja tilaakaa kanavaa, jos tilaa tututtaa. Ja mehän nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Että ei muuta kuin kiva kiitti ja hei!